No moi! Mä ajattelin tällä poikkeuksellisesti ensimmäisen kerran tehdä tällaisen videon näistä mun ostoksista, mitä mä oon nyt netistä ja kaupoista ostellut. Eli aloitetaan vaikka tuosta Joanna Sheinin tilauksesta. Eli sieltä mä tilasin perusliimaa. Taas kerran loppu. Sitten mä tilasin uusia näitä Memory Boxin leikkureita. Tällaisen puun. Se leikkaa tällaisen. Ja sitten tällaisen. Tää mun mielestä näytti, että tätä voi käyttää vaikka kortin alaosassa. Sitten joulua ajatellen mä ostin vielä tällaisen kohokuviointikansion, tällaisen kirkkokuvan. Mä en tiedä näkeykö se siinä. No nyt ehkä jonkin verran. Tällaisen. Ja sitten tällaisen ihan perus. Mulla ei ollut tällaista, joka ihan perus pilkkuja tekee. Niin sellaisen mä ostin. Sitten Vifo Join tilaus tuli tänään. Siellä oli 10% alennus ja ilmaiset postikulut, kun oli Black Friday tarjous. Niin sieltä mä tilasin tällaisen pojan. Ja sitten tällaisen tytön. Sitten tämmösen mä tilasin. Mulla joskus oli tämä ja sitten mä myin sen, kun mä kuvittelin, että se on mulla tupla, mutta eipäs ollutkaan. Että se olikin toinen vähän saman tapainen, mikä mulla oli, eli mä ostin tän nyt uudestaan. Ja sitten mä ostin tän Fanciful Flight, kun tämä nyt on tän nimi, Fanciful Flight. Niin näyttää täältä. Tää perhonen on ihan kivan kokoinen esimerkiksi korttiin. Ja sitten tää toinenkin perhonen. Sitten mä ajattelin, näin YouTubessa sellaisen videon tämmöisestä Stamp & Bond aineesta, niin mä tilasin sitä ja kokeilen sitä glitteriin tai sitten voi käyttää tämmöisen funflockiin, eli tää on sellaista, että tätä käytetään samalla lailla kuin kohopulveria, mutta sitten tää jää niinku semmoiseksi liimamaiseksi, johon sit voisi laittaa näitä niinku glitteriä tai tätä flockia päälle. Sitten mä ostin ruskeata ja mustaa ja sitten valkoista tätä flockia. Ja sitten, koska mun se on aina loppu, niin ostin vielä valkoista embossausjauhetta tekstiä varten. Ja mä kokeilinkin sitä, ootas hetkinen, glitteriin tätä. Tää on ihan näkyyköhän se? Aika kivasti toimii. Se on Glamour Dustia laitettu ton Stamp & Bondin kanssa. Ihan hyvin toimii. Sitten mä ostin vielä 2 Mementon näitä Dewdroppeja, eli Rosebud-värisen ja sitten Lilac Posies. Sitten Etsystä löysin sellaisen myyjän, joka myy aika kivoja mun mielestä tämmösiä trimmejä ja muita, niin häneltä ostin kaiken näköistä tällaista. Tässä menee tästä kivaa hopealankaa tässä keskellä. Sitten mustaa tällaista pompon trimmiä. Sitten tällaista vanhanaikaisen näköistä mun mielestä tämmöistä puuvillaa.
Sitten ihan tätä seam binding nauhaa harmaaksi värjättyä. Sitten tällaista ruskehtavaa vähän craft-värisen tyyppistä tällaista. Aika pienet yksityiskohdat. Semmoista ostin. Ja sitten ajattelin, että kokeilen niin tällaista ihan helminauhaa. Liilan näköistä. Mitä tää on? Ja sitten hänellä oli semmosia kittejä, joissa tuli mukana jo vähän muutakin, niin tämmösiä kakkupapereita muun muassa tuli. Sitten pikkusia tägejä. Ja sitten tuli tämmösiä ihan ruusuja. Näissä oli mun mielestä kivat lehdet, kun nämä lehdet on kangasta, niin näitä tuli. Sitten hänellä oli erilaisia nappeja, mitä mä ostin. Noissa kiteissä tuli sekalaisia nappeja, mutta mä ostin vielä erikseen häneltä nappeja. Mä ostin tällaisia tosi isoja nappeja. Ja mä ajattelin, että näitä voi käyttää ihan kukkina tai sitten isojen kukkien keskustana. Mä luulen, että mä kokeilen alkoholi-inkata tämän keskiosan näistä. Ja näistä saa. Täällä on tietysti takana tää nappijuttu, mutta ajattelin leikata sen pois. Niin nämä on tosi isoja tosiaan, niin kuin näkyy. Sitten ostin tällaisia. Ja sitten tämmöisiä pienempiä, missä on tämmönen keskusta kanssa. Ja sitten niissä kiteissä tuli erikseen tämmöisiä sydännappeja. Ja sitten tämmönen ruusu, mikä oli mun mielestä tosi nätti. Ja tämmöisiä vähän marmorivärisiä. Mä en tiedä oikeastaan, se näyttää mun mielestä vähän vihertävältä, mutta mä en tiedä näkyykö se tässä. Ja sitten tämmönen ihan kirkas nappi. Siinäkin on joku tämmönen lehtikuvio. Ja sitten tuli tällaisia ruskeita nappeja. Ja sitten tää on mun lempinappi, jossa on tämmösiä pieniä nyppylöitä, niin semmosia tuli siinä mukana myös. Joo, ne oli tällä kertaa siinä.